ei oo mitään tekemistä, vai onko sittenkin? Kuka tietää, löytyykö mistä puuha sopivin? Kyllä sitä jostain löytyy, kunhan oikein etsii. Hauskaahan se olla täytyy, joku aina jotain keksii. Tekemistä löytyy vaikka mistä. Aika kuluu paremmin, kun on tekemistä. Sillä tekeminen on leikkimistä. Sillä tekeminen on piirtämistä. Sillä tekeminen on pelaamista. Tekeminen on toisten auttamista. Yhdessä kun jotain tehdään, hauskempaa se onkin. Joskus kaiken tekemään sä joudut omin voimin. Älä silloin laiskottele, tartu toimeen itse. Tekemättömyydelle näin tulee silloin piste. Tekemistä löytyy vaikka missä. Aika kuluu paremmin, kun on tekemistä. Sillä tekemistä.